Tulee muuten ovi kiinni. Mä käyn äkkiä laittaa sen tässä välissä. No vittu. Ciao, meikäläinen ja tervetuloa taas tänne uuden Minecraft Survival-jakson pariin, jossa me pelaillaan tosiaan Survivalia tänään shadereillä. Vähän eri shaderit tänään taas käytössä. Ja nyt näyttäisi siltä, että rupeaa pikkuhiljaa tulee yö täällä meidän valtakunnassa. Sun ei pidä lentää siinä veden päällä, sun pitää uida siellä vedessä. Ja sä teet, sä tehdään sekaisin jätkä. Pärsi. Okei, en mä halua tappaa sitä, se on hieno. Okei, nyt on oikeastaan aika nätti. Ja nyt tulee yö. Mä en välttämättä halua olla tätä yötä valveilla jotain. Me vaan nukkuma. Jees. Mutta tosiaan tervetuloa tänne uuden jakson pariin. Tän päivän episodin tarkoituksena olisi vähän jatkaa oikeasti tätä meidän taloa. Elikkä ensinnäkin mennään hakemaan täältä vähän tätä puuta. Sitten vähän voitais hakkaa ehkä kiveä. Jos me tarvitaan johonkin kiveä. Ja joo, semmoset pläänit ois tänään. Sä et ole tulossa tänne, et tästä tiedät. Et ole. Ja pysy nyt pois. Kiitos. Kiitos. Onks tää aikasin? Ei. Noin. Slurpsista. Kaikki puut meille. Ja kato tossa äkkiä tästä välillä paljon kelloon. Elikkä kello on 16.37. Elikkä tähän tästä joku puolen tunnin jakso, niin me lopetetaan 17 paikkeilla, kun kello on. Siellä on skeletoni. Hän on puun alla piilossa. Hän ei kuole. Nyt hän kuoli. Hyvin hänelle. Noin. Elikkä, okei, toi lasi on vähän mielenkiintoisen näköistä. Ei muuta yhtään niin hieno vesi nyt kun. Jos mä laitan old lightning päälle, niin muuttuuks toi? Tai jos me muutetaan sitä jotenkin. Tai se pois. Vesi ei muutu. Selvä. Laittaa se vaan defaultille ja jatketaan peliä. Ehkä se vesi vaan on ton näköistä. Selvä. Elikkä me ollaan tää kohta saatu valmiiksi tästä. Seuraavaksi olisi vähän tän alueen jatkamista täällä. Elikkä voitais vähän hakkaa tätä puuta multaa pois, anteeksi. Noin. Nyt oot kyllä väärinpäin. Joo, täällä on hyvin. Tää näyttää jäältä tää lasi tässä. Kui siisti. Joo. Elikkä mennäs tähän katolle nyt. Mietitään, eli me tarvitaan vähän lasia, että me saadaan tätä jatkettua. Tää me vedetään tää kohta jo umpeen. Ehkä. En mä tiedä. Näin täältä. Me pitää tähän joku silta tähän, niin me päästään hyvin tuolle toiselle puolelle. Esimerkiksi just tähän kohtaan, niin se olisi tosi hieno. Mennään tuonne aavikolle hakkaa meille vähän hiekkaa. Koska mä uskon, että sitä siellä on. Ja siellä me saatais sitten vähän jotain. Oi. En oo vielä yhtään suunnitellut tätä taloa, että jos jotain ideoita on, niin laittakaa kommentteihin, mä lueskelen niitseltä aika useasti. Tai oikeastaan aina. Ja mä menen sen mukaan, mikä on mun mielestä hyvä idästä.
kommenteilla on aika paljon päätäntävaltaa semmosissa asioissa. Mikä toi on? Niinku laavaa vai? Okei, elikkä me päästään netheriin, jos me halutaan. Taas tosta tota. Meille tota laavaa vähän. Hot stuff. Okei, me saatiin advancementti, anteeksi. Seuraava jakso ideakin voisi olla se, että me voitais mennä netherin käymään ja katsoa millainen meidän spaveni on siellä. Jossain jaksossa meidän pitää kyllä käydä tutkimaan tätä ravineekin vähän, tää aika kivan näköinen. Mut mitä mieltä olette näistä shadereista? Nää on ihan mun mielestä kivan näköiset ja FPSkin on ihan ok. Meillä on kyllä aika pitkä renderdistanssakin, että se kans vaikuttaa jonkin verran ja me ollaan vasta 36 hiekkaa mukaan kerätty. Okei. Jatketaan tää lapio loppuun. Sit mennään vähän rakentelemaan meidän taloa. En oo mennä yhtä varma mitä me voidaan tehdä sillä. Mietin tosiaan, että tähän toinen kerros, tähän sinne pieni sulattamo. Mitähän me voidaan heittää pois? Mä en yhtään tiedä kuinka kauan mulla on ollut invi täynnä, joten tota saattaa olla stackillinen täällä. Tästä asti. Sitä oli 61 kappaletta. Okei, nyt meillä on 2 stackia. Yes. Ja me voitais mennä meidän talolle takaisin. Tuolla. Tää on aika hienon näköinen täältä. Mä en ehkä tykkää tosta lasien väristä, mutta ehkä se on ihan okei. Mä mietin, että me voitais tää netherportaali tähän. Niinku tähän tohon semmonen silta ja sit sinne puolelle netherportaali. Ei ihan niinku vieren tähästä. Noin ja noin. Okei, ehkä mä voin tehdä se yläkerran nyt, niin me saatais tota vähän chesteidenkin tilaa tonne. Mitähän tota sitä keksis tässä välissä? Jos katsoo täältä, miltä se täältä näyttää. Miltä se täällä näyttää? Okei, meillä ei taulua ole. Mä en tiedä, voiko tauluja tehdä. Googletaan säkkiä tästä. Mikä on taulu? Painting in Minecraft. Voiko taulun mukaan tehdä? Kiva, että käytätte QGS. Elikkä any wool ja sitten stickkejä ihan älyttömästi. Mä menisin, että mä voitaisin tehdä johonkin tohon ja tohon tyyliin taulut. Onks meillä villaa täällä? Vai meillä jossain villaa tuolla? Ja keppejä meillä ei oo ihan tarpeeksi, niin tehdään tästä äkkiä pari lisää, elikkä noin, saatiin painting siitä. Laitetaan se tohon meidän, meillä tuli Snapchatia. Laitetaan se tota, me laitetaan se tohon. Tohon. Ei toi hieno. Mitä kaikki näitä on? Sä tulit jo. Sä oot tosi vähe. Pitäisikö tää toisellekin puolelle äkkiä tästä nyt, kun ollaan vielä. Meillä on vähän aikaakin vielä. Tosta on just sopivasti riittävi. Tätä yks villa vielä, niin tän tälle puolelle vähän erinäköinen. Okei, nyt on hieno. Pitäisikö meidän tehdä semmonen pieni partsi tuohon?
Ei. Tänne me tehdään tänne... Otetaan talkiin. Tähän tänne jotkut rappuset. Mitähän ne tekis fiksusti? Ehkä. Ehkä se vaan on niin, että meidän pitää tehdä tikkaa tästä ylös. Mä en osaa tehdä tikkaitakaan. Katsotaas. Miten se menee ulkomuistista? Keppejä vaan ihan älyttömästi. Okei, näin. Ja nyt meillä on riittävästi itse asiassa näitä. Mä en varmaan tän enempää tarvita niitä. Paitsi että tarvitaan vielä yhtä. Mä voin tehdä noita lanterneja lisää. Nehän hienoja, niin mä voisin heittää semmosen tuon pöydälle. Mitä ne tehtiinkö? Mistä mä sut löysin? Tuolta todennäköisesti. Senhän mä tein tää. Katsotaan nyt eka, että pystyykö sua laittaa tuolle pöydälle tonne. Sen pystyy. Okei, elikkä mun pitää äkkiä selvittää, mitä mä tein tää. Eikö tää mukaan oottele missä? Mikä on lantern? Miksei tää näy? Iron nuggetteja. Jos mä muistasin oikein. Iron nuggetteja. Ja tota... Kokeilla saada tää äkkiä tää yks tältä. Noin, elikkä iron nuggetteja ja torchi oli se resepti todennäköisesti. Miks täällä on näitä? Miks on tuolla katon rajassa? Okei. Elikkä etitäs täältä ironia. Sitten niistä iron nuggetteja. Vedetään iron nuggetit ympärille. Tää siitä torchei kaksi kappalet. Jes, saadaan lanterneita. Elikkä saadaan. Pitäisikö tähän tehdä toiseen niinku saviruukku? Mennäs nukkumaan tässä välissä. Mä haluun kaktuksen kanssa mun huoneeseen, niin sen takia mä mietin sitä, että pitäisikö tehdä toinen vaan. Semmoi. Okei, elikkä otetaan täältä nyt tätä lasia vähän. Tästä pois. Mennään tällaista itseasiassa raakaa pihviä vaan. Okei, elikkä onks meillä savea? Mennään etsiä savea täällä. Eiku hetken, meillä on lapio tuolla. Muistan nähneeni jossain täällä lammessa savea. Onks tää savea? On. Siinä on kleitä. Tää on ihan pirun hieno nää lanternit ihan oikeesti. Tää! Älä jauha, että tän pystyy laittaa veden allekin. Saisiko sua pois täältä kans? Okei. Okay. Tää tulee ole ongelma. Dude, hajooksä ees? Okei, hajoo. Huh, mä en luulen, että se jää sinne. Jessus. Niin, saviruukkuja. Clay. Niinku täällä todennäköisesti, tai täällä.
nyt pitää taas googlata. Mistä mä saan Flowerpotin 3 prikkiä? Clay bricks. Minecraft. Okei, elikkä sulattamalla tuota savea saatas semmonen tehtyä. Okei, elikkä nyt heitetään savea vaan tänne. Okei, ehkä me ei tarvita todellakaan noin paljon tai noinkaan paljon. Elikkä nyt voisi olla ihan hyvä aika miettiä sitä tota yläkertaa vähän tähän. Jolloin mä teen noin ja heitän mitään noin tohon vaan. Tosta me saadaan toi pois, noin. Elikkä sit me heitetään laddereita 1 kappale vielä. Jolloin me päästäänkin aiheeseen, mistä puusta mä teen tämän. Olisiko tää niinku cobblestone homma? Miltä se näyttää alhaalta? Oh god, kuinka hieno! Ei jumaa! Hui juman kautta, kuin nätti! Okei, onks meillä lisää tota cobblestonea täällä? Mitähän cobblestonesta toi huoneen katto? Okei, elikkä ei ole, elikkä me voitais lähteä hakkaa vähän cobblestonea täältä. Mitä ihmettä, kuin siistii! Okei, elikkä täällä oli meidän tää pikku luola. Mitä me oltiinkin jonkin verran tehty täältä. Voitais rupea tekee alaspäitä jo. Heitetään torchi käteen. Noin. Voidaan tähän jaksoa vielä jotain 10 minuuttia, niin tästä tulee hyvän mittainen. Siitä löytyy rautaa. Hyvä. Otetaankin itseasiassa vähän sitä meille mukaan. Sitä ei koskaan voi olla liikaa. Meillä ei kyllä kauheasti investointitilaa. Koska meillä loppuu kaikki tila tuolta. Meidän kämpästä. Joka on vähän surullista. Miksi täällä kuuluu possujen ääniä? Sitä täytyy zombie big menejä. Ei kyllä pitäisi olla, kun ei mulla ole semmoista tehty semmoista portaalia vielä. Voitais käydä tekemään meille pieni silta tohon kohta. Okei, eli 59 cobblestonea saatiin. Joo. Ja siellä onkin meidän supernätti kämppä. Me tehdään tohon toinen kerros, joten ei hätää. Mut hei. Hei, nyt sit. Ei meillä oo sitä. Elikkä me voitais ottaa tästä noin 5 kappaletta noita. Heittää tonne, ei tota kun rautaa noin. Tehdä tosta savivaaseja 2 kappaletta. Kai meillä on tota kaktusta, yes. Okei. Moment of truth. Kuin super pähee. Voi olla! Mitä ihmettä? Okei. Seuraavaksi heittää vähän kiinni tätä meidän kämppää täältä. Meillä muuten loppuu taas tila. Invista. Joten noin. Noin. No.
mun piti tehdä tällä. Ottaa toi pois. Mulla ei muuten ovi kiinni. Mikä näkkiä laittaa sen tässä välissä. Huppista. Okei, nyt näyttää hyvältä. Meillä kyllä loppuu ruoka aika lailla nyt. Joka voisi olla tosi hyvä alkumerkki siitä, että meidän pitää tehdä asialla jotain. Olisiko tähän niinku vähän chestejä. Muuten voisin tehdä hienommat rappuset tänne, mutta kun mulla ei riitä tila. Sulattomu voitais tehdä niinku tonne alakertaan. Siellä oli onneksi tilaa vähän. Elikkä nyt tehdään chestejä. Tehdään siitä yksi chesti. Onks meillä lisää puuta jossain? Tuolla onkaan siellä puuta meillä invissä. Eikö hetkinen? En mä sit noin halu tehdä mitään. Tehdään vielä yksi ainakin. Noin. Okei, nyt me ollaan saatu tätä kämppää tosi paljon eteenpäin. Oikeastaan aika siistii. Me ollaan saatu jotain aikaiseksikin. Ja sitten vielä yksi ja sitten tommonen tynnyri päätyy. Sitten tohon chestit kans. Okei. Eli me tehdään vielä yksi tynnyri kuin chesti tosta. Noin. Yksi chestipari. Ja sit me voidaankin ottaa täältä tynnyri. Tuolta alhaalta messiin meille tänne. Eiku hetken, mä oisin kyllä voinut tyhjentää mun chestiä vähän itemeen. Elikkä heitän tänne nyt vaan kaikki. Mietitään kohta vähän lisää. Ja tota, käydään ottaa ensimmäinen tämmönen. Meillä muuta on väärät työkalut mukana tietenkin. Lurpsista. Hyvin mahtui inviin kaikki, mitä barrelinkin mahtui. Ja sit vaan vaihdetaan tää noin. Pidetään se vaan noinpä, toi aika hieno noin. Käydäs ottaa tuolta. Ois meillä heposia tässä vielä. Mitähän me teemme? Tuolla on heponen. Elikkä käydään ottaa, meillä on jossain varmaan heinää vähän. Ei. Okei, meillä on satula jossain täällä. Ei, kun se on tuolla barrelis. No, satula siellä. Horse armori ja vähän heinää. 27 heinää. Eiköhän tää onnistu. Näillä mennä. Sit mietitään, että mikä näistä on söpöin. Okei, mä rakastuin suhun. Paljon sä haluut heinää vielä? Mulla on 9. Okei, mä en tuu sun kyytiin vielä. Mä menen nukkuun tässä välissä. Ai vitsi, toi on kirjaks. Tää vähän miettii näitä placementteja näillä tavaroilla, mutta tää on hieno idea. Tää on tosi nätti huone, mikä meillä on. Missä mun taulu on? Mitä? Missä mun taulu on? Hetkone. Nyt en kyllä oo samaa mieltä tästä. Missä mun taulu on? Missä vaiheessa tämä kävi? Ei.
Ei. Ei. Ei. Joo. Käydäs juttelemaan vielä vähän sille meidän hevoselle. Koska mä tykkäsin siitä hevosesta. Mä en kyllä yhtään muista mikä se näistä on, mutta mä tykkäsin jostain näistä. Okei, se on varmaan tää. Tää. Vittu ku vikiset. Hei. Pidä musta! Voitko? Rakasta mua. Siis sulla on oikeesti jotain asenneongelmia. Onks sä heponen miettinyt sitä? Hei, sitä vähän minäkin. Uut, okei. Okay. Ei oo maailman hitain. On niitä nopeampiakin nähty, mutta... Okei, okay, mitähän mä teen tälle mun heposelle, koska musta tuntuu, että tää lähtee pakoon, jos mä en tee sille omaa tämmöstä pientä aluetta tänne. Mä pidän näitellä. Nyt mä teen äkkiä meidän heposelle vielä ison aitauksen tonne meidän takapihalle. Onkohan meillä aitoja valmiina täällä? Ei tossa. Tossa on yksi. Tossa fenseen tarvikkeita ja tossa vielä vähän fenseen tarvikkeita. Hetkinen, mitä mä teen? Miten fensei tehtiin? Noin. Tarvii ihan älyttömästi lisää. Noin. Ja sitten... Yksi aitaan tommonen ja... Noin, eli 22 ja... Chilleesti. Eli mä voisin tehdä tälle heposelle semmosen... Ihan älyttömän ison aitauksen. Mä todennäköisesti en oo tekemässä semmoista. Joo. Okei. Okay. Se voi uiskennella tuolla sitten. Voisin vähän ehkä jatkaa tätä. Mihin sä lähdet tossa seikkailla? Hei heponen. Tehdäänkö diili? Sä et lähde mihinkään. Sä rakastat mua just tässä. Näkkii tekee ihan älyttömästi lisää noita, koska se katoo muuten. Okei, meillä on puuta vähän tossa. Tehdään vielä kahdet kepit. Ja. Noin, elikkä 15 saatiin enää. Loppuu vähän tavarat kesken. Noin, ei kun sä menet takaisin. Nyt ole hyvä. Mene takaisin uimaan sinne vaikka. Ole hyvä. Huku. Tyhmäpä. Okei, otetaan tästä yksi dirtti. Tähän näin. Voisin ensi jaksossa laajentaa tätä, jos mä teen nyt tästä tämmösen ihan silleen ihoa myötäilevän sille. Sille ei mitään mahdollisuutta päästä pois täältä. Mä voin tehdä sille vähän isomman sit jossain jaksossa.
Paljon meillä on aikaa enää? Okei, eli nyt on jo mennyt jo noin puoli tuntia. Onks meillä täällä puuta? Tuolla on puuta. Noin. Tai vielä muutama keppunen tosta. Elikkä noin 5 me saatas. Taas. Paitsi, tää on väärää puuta. Voidaan keppeä tosta tehdä, mutta eipä oikeastaan muuta. Olis meillä tota logia vielä täällä. Meillä ei ole. Mistä me saatas sitä äkkiä? Otan tosta akse äkkiä. Noi on meidän puita, niitä me ei rikota. Täällä on lisää tota puuta. Tästä tuli hirveen vaikea tästä jaksosta, kun pitää rupea yhtäkkiä sählää jonkun aitauksen kanssa. Mä olisin voinut tehdä tämän ensi jaksossakin tuolle ponille, mutta kun meillä ei ole liishiä sille, niin... Vai mikä liidi se onkaan, niin... Silloin me ei voida pitää sitä oikein paikallaan missään. Muuten taas niin paljon helpompaa. Mun ei tarvitsisi parkkeeraa sitä tommoseen paikkaan, mutta... Nyt näköjään tarvii. Mä olisin voinut parkkeeraa mun lyhtyjen viereen tuohon. Meidän terassille. Mä oon muuten muuttamassa sitä... tyyliä, millä tavalla me ei ole terassin päällä noin hommelit. Näyttää ihan hassulle tää talo täältä. Se on ihan okei. Okay. Mä ajattelin, että mä heitän ne tohon kattoon roikkuun. Mut mä en tiedä, miten mä laitan noiden aitojen päälle, että ei näytä tylsältä. Mut en tiedä vielä. Noin 18 saatiin. Onks meidän heponen vielä täällä? Siellähän se on lammikossa uimassa. Meillä loppuu kanssa ruoka. No, tehdään kohta lisää. Ahem. Se meni ihan väärään paikkaan. Tehdään sille tänne vähän tilaa. Jes. Saatiin sinut valmiiksi, tai sinulle paikka valmiiksi. Sä et siitä yli todennäköisesti lähde hyppimään. Voidaan vähän asetella sulle tämmösiä. Pääsääks sä hyppää yli? Päästään, mutta et sä hyppää. Muuten menee hyvä satula ja hyvä tohrus armorit. Mä en halua menettää sua. Mun pitää nimetä sut, mut mulla ei name tagia, joten sori. Sori. Ystäväni. Okei. Okay. Okei, elikkä nyt oli tarkoitus. Onks myös läbejä? Ne on todennäköisesti yläkerrassa. Joten tehdään tästä lisää. Meneeks näin? Tohon menee, jes. 18 läpi. Ehkä me ei näin paljon oltais tarvittu, mutta mennään sen oikein. Hetkonen, itseasiassa voitais ottaa ne aidat takaisin käyttöön. Miltäs näyttäis jos... Tai itseasiassa ei ehkä tohon. Ehkä tohon. Niin laittais ne roikkuun tohon alas. Ehkä me pidän ne tossa alhaalla. Sehän on näppärän näköinen noinkin. Sitten se ainakaan näyttää tylsälle. Näyttää tyhmälle, mutta ei tylsälle. Jes. Tää on ihan nätin näköinen. Jes, ja nyt tähän vähän sitä ruokaa meille. Tosta. Hetkeksi aikaa ja... Käydään tästä vielä nopeaan katsoa, että miltä meidän viljat näyttää täällä. Okei, elikkä näyttää tosi valmiilta. Onks meillä kuokka, missä meillä on kuokka yläkerrassa, käydään äkkiä kuokka hakemassa täältä yläkerrasta. Meillä vähän lagaa tossa, mulla ei kone ihan niin hyvin jaksa pyörittää näitä pimeitä paikkoja täällä. Okei, elikkä ideahan oli siis se, että me jatkettais tätä eteenpäin mahdollisimman paljon. Voidaankin hakkaa meidän iron hole nää. Onks tässä mitään eroa? Mikä määrä tossa tulee? Eikä siinä.
50 siementä. Äsken ei ollut yhtä. Noi, nyt on meillä taas vähän tavaraa ja melkein voitais koittaa. Voiko näistä tehdä peitä? Voi. Täältä jää yksi heinävaja, selvä. Käydään jäämässä nää meidän heposelle tonne. Äkkiä heposelle seuraks muutama heinäpaali. Noi. Nyt voi heponen hyvin ja mekin voidaan hyvin, joten kiitti kun katsoitte tän episodin meidän Minecraft Survival Let's Play-sarjasta. Toivottavasti tykkäsitte, jos tykkäsitte heittäkää tykkäystä ja tilatkaa kanava, jos ette ole vielä tehnyt. Mutta me nähdään seuraavassa jaksossa tai videossa, joten se olisi siihen asti. Ciao, kles, ciao ja heipä hei!